kyllä olisi Larsenilta melkoinen temppu, ja tässä yksinään oli varmaan 3-40 pelaajaa vielä hengissä siinä vaiheessa, kyllä, kun Larsen oli yksinään siellä Ibizan kanssa compoundissa. Ja edelleen sama kaveri siellä nyt hengissä. Lähtee sähköpuskeen, ja en vieläkään osaa sanoa, että kumpi joutuu ekana lähteä liikkeelle. Se on tos Honpojalta. Honpojalle joutuu, eli voisin melkein laittaa Larsenille tästä lauantai-pussia. No itse kyllä siellä Larsen on aika lähellä. Pieles, aika hiina ja hiina, kummin päin tämä nyt sitten lopulta menee. Alueen ulkopuolelle ei pysty jäämään, kyllä siellä, Honpoja joutuu liikkumaan, ja näin sieltä saadaan loppu tähän, ja Larsen, hän on Eurooppa.